Moikka kaikki, ja nyt joku pyysi yhdessä kommenttikantissa yhden Nelli-Orlin yhdessä videossa, että voinko tehdä MSP-videon, niin joo, teen täällä nytten. Ja täällä nyt on tullut nämä, täällä mulla ei niin paljon, mutta nyt mä vaan sanon, että mä annoin eilen mulle, siis mun isosiskolle, nää, niinku tää toi Elf, ja sitten toi nuo kengät, ja toi parit, ja toi hame, mutta ton hamen mä en oikeastaan ois ehkä halunnut antaa, koska niinku, se olikin aika hieno. Mut siis, kuitenkin mulla on nyt kuvaan nää kaksi, ja tää mun ja niin. Mut mä haluan kiittää kaikki niitä, ketä on antanut mulle näitä lahjoja. Eli tää Sylvia antoi mulle noi oikeesti kiitti Sylvia. Sit Sylvia antoi vielä ton ja ton, eli kiitti Sylvia ihan sikana. Ainakin tästä koko outfitista. Ja MSP 93 lähetti mulle niin 2 tukkaa, Minttu, mun lähetin noi hiukset, ja sitten Pippuri 14, että ne on tosi hienot kengät. Joo, no niinku ihan hienot, mutta mä en kyllä enää aattele antaa kenellekään lahjoja, jos mulle ei eka anneta, koska muuten multa alkaa loppumaan mun tavarat. Niin haluan tää yksi outfit, niin nyt silleen. Joo, mä haluaisin kysyä näiltä vaan kaikki moi. Sitten mä haluan antaa tolle kaveripyynnön. Joo, elikkä tää nyt hyväksys mut. Niin lähetin tänne vaan jotain randomia ja niin kun en mä nyt silleen mitään niin ihmeellistä, mutta mä ajattelin ostaa jotain näitä liikkeitä, mutta ei tää nyt oo niin paljon mitään oikein ihmeellistä. Ja mulla taas kaveripyyntö äsken, mutta mä toin vähän sekos äsken, mä en oikein tiedä mitä tapahtus. Niin joo. Nyt mä menin tänne ja noilla on aika niin kuin taas. Mä kysyn, että haluatko olla mun BFF, koska mulla ei oo vielä mitään. Niin että joku näistä olisi tosi kiva. Joo, eli mä lähdin taas, koska toi elämä tykkää musta. Niin, ja sit mä haluan näyttää teille mun täältä, tän mun yhden lemmikin. Eli toi pink, toi mulla on toi. Joo, eli niin. Mä en tiedä miksi mä menin tuolta pois, mut siis. Oi, täällä onkin joku. Okei, tää ei oo ikinä melkein ollut. Niin, mä lähetin tolle moi, mut ei minkään ostaa. Joten ajattelin mennä tänne, mut siis tää on hienompi. Joo, lähdin nyt 50 sitten kyseessä. Niin paljon. Mut siis kuitenkin, toi on koko ajan niinku häviä. Joo, eli mä saan tänne yhden oikein. Joo, mä saan 50. Nyt haluan 100. Ja nyt täältä tulee toi 100, jos mä nyt voitan, mutta joo, mä en nyt ollut tosta ihan varma, niin nyt toi sitten aleni.
tosi paljon. Niin kuin jo sit lähti vetämään 50. Ja jos mä vielä kerran häviän, niin sieltä lähtee 25. Ja niin kuin... Ai nyt sen. Nyt se on loistava. Voi vitsit. Joo, tää on vähän hermo. Haluatteko te, kirjoittakaa tähän videoon sitten, että mitä peliä te haluatte, koska näin tähän peliin. Se on joku tommonen ihme poika, joku Otto 07. Niin, että joo. Muuta ne tulee kontrollina. Ja joo, mä en kyllä tiedä yhtään. Että laitoin tohon nyt vaan jotain ihan randomia. Ja joku pysäytti tän ajan, mitä ihmettä. Siis mitä tässä tapahtuu, jos tämä joku logaamaan? Ja siinä toivottavasti lähtee tähän samaan ja... Joo, mä en kyllä tajunnut tästäkään mitään. Tosta oli aikapysähtys ja niin. Tää nyt logaa jotenkin, mutta mä nyt on taas mitä mä ehkä haluaisin. Eli joo, mulla on niin kuin tosta toi pienempi. Mut nyt tosta on toi isompi. Mut tääkin olisi tosi kiva. Silleen. Mut sitten tääkin on tosi söpö. Ja niin kuin tää on kaikki aika söpöi. Paitsi että täällä on tämmösiä erikoisia. Mut kyllä tää olisi tosi kiva lumijuttu. Mut niinku ei mulla ole siihen varaa, koska se on ihan liian kallis. Niin joo. Elikkä voitte antaa please lahjoja. Mun nimi on heitin täältä antakaa please lahjoja. Niin ja sitten joo, eli mun nimi on toi DellaLolXD. Niin D isolla, mutta kaikki muut pienellä. Niin joo, moikka!